Joo. JK:n päätösgaala 2023 tänään vuorossa tonne helluntaisseurakunnan tiloihin on menossa. Siellä on tosiaan tänään palkitsemiset ja muuta. Terve! Katsotaan minkälainen ohjelma tarjonta on tarjolla. Tuosta on noita ruokalähettiautoja. Jäi tuohon. Lähtikö se liikkeelle? Katsotaan. Joku on tilannut ruokaa S-kaupasta. No, se osaa mennä. Itekin osaa mennä tonne helluntaisseurakunnan tiloihin. Siellä on ollut viime aikoina tää gaala. Kakkua alussa sitten paljon palkitsemisia. Lapsia ja nuoria lähinnä. Katsotaan onko kiinnostavaa ohjelmaa tämän ikäiselle. Yleensä on joku YouTube-videokin ollut. Eli tuo Mero Antti juniori tehnyt sitten vuoden kisoista semmosen koosteen. Siinä kyllä näkyy aika hyvin kisat. Tuolla on kylttikin. JK:n. Ei saakaan servitä. Ruvetaan legenda. Lähtee YouTubeen samalla. Kiitos. Syyskausi lähtenyt. Ihan mukavasti, ei silleen dekkonittamista.
Tervetuloa arvoisa JKU-perhe vuoden 2023 Kaala-tilaisuuteen. Siinä näemme jo vähän esimakua, mitä ilta pitää sisällään. Antti Mero juniori on koostanut tälle illalle muitakin loistavia videoita, mutta annetaanpa tässä vaiheessa jo raikuvat aplodit Antti Mero juniori. Ja siellä palkintopöydät notkuvat pokaaleita ja kaikkea muitakin palkintoja. Tänään jaetaan Kaalassa yksi erikoisuus. Mennään siihen tarkemmin, pidetään jännityksessä yleisöä. Tuo palkinto ei toistu joka Kaala. Nyt ollaan historiallisessa tilanteessa, että niitä jälleen jaetaan, mutta sinne sitten tarkemmin myöhemmin. Ei muuta kuin nautitaan upeasta Kaala-illasta. On tulossa todella hieno ilta, tunteikas ilta. Nähdään vähän mitä tänä kautena on tapahtunut tuolla rintamalla. Menestystä on jälleen tullut, niin kuin Suomen kärkiyleisurheiluseuralla kuuluukin tulla. Ja lähdetään liikkeelle. Jyväskylän kenttäurheilijoiden puheenjohtaja Pasi Valoranta pitää tässä tilanneselostuksen. Pasi, ole hyvä. Arvoisa kunniapuheenjohtaja, hyvät JK-laiset. Tervetuloa myöskin omasta puolestani tähän perinteisen kauden palkitsemistilaisuuteen JKU-gaalaan. Ja mennään suoraan asiaan. Urheiluvuosi 2023. Siitä yhteenvetona JK:n osalta voidaan todeta, että JKU on Suomen paras yleisurheiluseura. Jälleen kerran, itse asiassa 9. kerran, voitimme Seuraliigan, joka Kalevamalia verrattuna kuvaa kattavammin paitsi huippu-urheilutasoa, myöskin lisenssiurheilijoiden määrää, luokkaurheilijoiden määrää ja nuorempien lasten, siis 14-15-vuotiaiden SM-kilpailumenestystä. Ja tässä me olemme selkeästi Suomen paras. Kalevamalia matkasi tänä vuonna Lahteen ja kiitos ja kunnia lahtelaisille, he olivat sen ihan varmasti hyvin ansainneet. Mutta meidän sijamme oli sitten 2. ja erityisesti tässä Kalevamalia taistossa jäi mieleen tuossa äskeisessä videossakin esillä olleet viestinjuoksut Turussa. Siellähän muun muassa yleisessä sarjassa saavutettiin mitä mainioin menestys. Miehet voittivat sekä pikaviestin että ensimmäistä kertaa 4x400 metrin viesti, mikä erityisesti näistä entistä 400 metrin juoksia lämmitti kovasti, että pitkän kairaamisen jälkeen tuokin mestaruus saatiin Jyväskylään. Naisissa vastaavasti pikaviestin kakkostila ja sitten pitkän viestin voitto. Todella hieno kamppailu viikonloppu siellä ja sieltä 4 noustiin 2. Jäi oikein hyvä maku siinä mielessä kaudesta suuhun. Sitten muissa ikäluokissa myöskin menestystä oli oikein mainiosti. Nuoret voittivat nuorisotoimintakilpailun ja valtakunnallisen seurakapin. En tullut selvittäneeksi monettako kertaa nämä maininnat tuli, mutta ei ollut ensimmäinen kerta, sanotaanko näin. SM-halleissa olimme sikäli myöskin paras seura, eli kultainen juoksija patsas on tuolla seuran vitriinissä. Ja Saul-Malian voittivat sitten JKU:n naiset. Mitä mainion yhteenveto. Mutta tuosta Kalevamalian menestyksestä vielä kävimme seuran johtokunnassa tarkemmin analyysiä. Nimittäin tosiasiahan on se, että huippuvuosi Kalevamalian pisteissä saavutettiin vuonna 2020. Se on itse asiassa kaikkien aikojen suurin Kalevamalian pistemäärä, mitä yksikään seura on saavuttanut, mikä JK:lle silloin tuli. Tosiasia on se, että nyt tässä on ollut muutama ehkä alavireinen vuosi tai tuonne laskeva trendi nähtävissä ja tietysti seurassa halutaan myöskin ymmärtää, että mitä täällä taustalla olevat asiat on, mistä tämä kehitys kenties johtuu. Ja tässä on muutama dia-analyysiä siitä. Jos tarkastellaan JK-laisia luokkaurheilijoita, luokkapisteurheilijoita, niin tässä on vähän dataa, vähän epäloogisesti
tuo huippuvuosi 2020-2021 on tuolla oikealla ja tämä vuosi on tuolla vasemmalla. Ja jos siitä nyt tehdään jotakin päätelmiä ja havaintoja, niin tuolla korkeimmissa pistemäärissä, eli 16-12 pistettä, on ehkä nähtävissä kasvua, kun taas sitten 7 ja 5 pisteen urheilijoissa ehkä pientä vähenemää. Eli tästä ehkä voidaan tehdä sellainen yhteenveto, että JK:ssa huippu-urheilutaso on pikemminkin kasvamaan päin, mutta sen laajuus on ehkä hiukan ohentunut, jos tätä tilastoa on uskominen, tai tilasto on uskominen, mutta minkälaisia johtopäätöksiä sitä voi tehdä, niin jokainen voisi tietysti vetää omat johtopäätöksensä. Tässä toisaalta vähän toisenlaista kuvaa, joka kuvaa ehkä tätä tulevaisuutta. Tässä on nämä pylväät kuvaa JK-laisia arvokilpailuurheilijoita eri kisoissa. Ja sieltä erityisesti voi poimia tuon pitkän sinisen pylvään, joka on ollut jatkuvasti kasvava. Tänä vuonna meillä oli peräti 9 nuorta urheilijaa nuorten arvokilpailuissa mukana. Ja siinä mielessä tästä tehtävä johtopäätös on varmaankin se, että tulevaisuudessa myöskin nämä ikäluokat tulevat tahkoamaan sitten noissa aikuisten ja yleisen sarjan kilpailuissa hyvää tulosta myöskin tulevina vuosina. Mutta mikä selittää näitä kalvommalle pisteiden kehitystä, niin tämä ehkä kuvastaa sellaista yhtä ilmiötä, mikä yleisurheilussa on aika yleistäkin, eli poikien määrä on lajissamme vähentynyt, yleisesti ottaenkin, ja sama koskee myöskin JKUta. Nämä pylväät on siis alueellisessa nuorten maajoukkueen leirityksessä mukana olevien urheilijoiden määrää. Punainen osuus tuosta pylväästä on tyttöjä, sininen on poikia. Ja niin kuin nähdään, niin kokonaismäärä on hieman ollut laskussa ja erityisesti poikien määrä siellä on tippunut muutamassa vuodessa alaspäin. Tämä ehkä kuvastaa sitä aaltoliikettä, mitä eri ikäryhmissä ja seurassa ylipäätäänkin on. Eli toisaalta meillä on myöskin tulossa sitten, niin kuin nuorten tuloksetkin kertovat, niin hyviä, vahvoja ikäluokkia, ja uskon, että tuo aaltoliike tuosta kääntyy sitten vielä ylöspäin. Uskoisin näin, että mitään huolta ei ole. Sitten muutama sana seuran taloudesta. Minusta on tärkeää, että te JK-laiset tunnette myöskin oman seuranne taloustilanteen, ja siinä kohtaa meillä on hieman murheellista kerrottavaa, nimittäin viime tilivuosi painui tappiolle 53 000 euroa. Seuran talous kokonaisuutena kasvoi, että tämä JK-perhe on oikeastaan tämmöinen pieni tai lähestulkoon keskisuuri yritys. Meidän liikevaihto on jo yli 1 000 000 euroa, mutta tulot ja kulut ovat ikävä kyllä tässä kohtaa väärinpäin. Eli vaikka tulot kasvoivat 8,2%, niin kulut kasvoivat yli 10%, ja sen takia tuo miinusmerkki venyi vähän pidemmäksi. Iloisia uutisiakin oli minusta taloustilanteessa sikäli, että Finlandia Marathon onnistui tänä vuonna tosi hyvin. Sieltä saatiin parempi supportti tuohon seuran kokonaisuuteen, ja jos Finlandia Marathon huomioidaan niin kuin bruttotulona liikevaihtoluvuissa, niin silloin voidaan puhua seurasta, jonka liikevaihto on yli 1,1 miljoonaa. Eli me olemme iso yhdistys kaiken kaikkiaan tässäkin mielessä. Finlandia Marathonista vielä sen verran, että me olemme aloittaneet tämmöisen kasvuprojektin. Me haluamme kasvattaa Finlandia Marathonista entistä isomman, suuremman tapahtuman, ja se toteutuessaan tulee myös toivon mukaan heijastelemaan positiivista kehitystä tähän seuran talouteen, ja saadaan siitä sellainen talouden kivijalka, joka myöskin tähän seuratoimintaan tuo sitten lisätuloja. Mihin me sitten panostamme tulevina vuosina? Voisin luetella paljonkin asioita, mihinkä panostetaan, mutta ehdottomasti tärkein asia ja akuutti asia yleisurheilussa tällä hetkellä on olosuhteet.
Harjun suhteenhan tuo stadion remontti ja päätökset siitä on edelleen tekemättä, minkälainen katsomoremontti sinne saadaan. Kalvokisat nimittäin siis meille on myönnetty jo vuodelle 2026, ja sen kisan järjestäminen edellyttää sitä, että tuo katsomoremontti saadaan tehtyä. Suorituspaikkojakin on luvattu parannettavan, mutta se ei ole Harjun suhteen niin akuutti asia kuin tuo katsomo. Ja verryttelyalueet meidän pitää saada kuntoon ja kaiken kaikkiaan sellaiset olosuhteet, että voimme järjestää siellä suurkilpailuja ilman, että seuran pitää jatkuvasti rakentaa siellä erikseen tapahtumaa varten yhtään mitään. Ja olemme tehneet seuran johtokunnassa sellaisen päätöksen, että mikäli emme saa tähän katsomorakentamiseen positiivista päätöstä nyt tulevan joulukuun päätäntäkierroksella, niin tulemme vetäytymään siitä Kalvoin kisasta pois. Se on minusta reilua siinä mielessä, että Oulu hävisi tuon ratkaisevan äänestyksen vain yhdellä äänellä, ja taustana oli nimenomaan se, että Harjun stadion remontoidaan 100-vuotiskuntoon vuodelle 2026. No, toinen iso asia on sitten tämä hipposhalli. Mitä tuohon nykyiseen hipposhalliin sitten tehdään ja kuinka sitä saneerataan. Nytkin siellä on kaarteet vähän rempallaan. Kaikki, jotka ovat siellä käyneet, ovat huomanneet se, että toinen kaare on ylhäällä, toinen on alhaalla. Ja varmaan hallikaudelle sitten molemmat saadaan ylös. Ei siinä mitään, kilpailut voidaan siellä tehdä, mutta vähän tässä suhteessa surullisessa kunnossa on hipposhalli. Ja mitä uusi hippos merkitsee, jos ja kun se nyt käynnistyy ensi vuoden puolella, ne uudet tilat, jotka sinne tulee, niin on valtaosaltaan positiiviset ja lupaavat yleisurheilun kannalta. Tulee esimerkiksi 6 kiertävää rataa, mikä on selkeästi enemmän ja paremmin kuin mitä nykyisessä hipposhallissa. Mutta toisaalta esimerkiksi oheisharjoittelutilat, voimaharjoittelutilat siinä uudessa liikuntahallissa ovat ehkä hieman puutteelliset, ja kuinka ne toimivat yleisurheiluharjoittelussa, niin se ehkä jää nähtäväksi. Mutta sanotaanko näin, että toiveikkaasti ja positiivisesti suhtaudumme tuohon uuteen hippokseen. Ja kolmantena vielä Vaajakoski. Vaajakosken kenttäkin on menossa lähivuosina remonttiin, ja jotta me voidaan järjestää tuo EMA Stadia-kisa 2027, eli Euroopan aikuisurheiluliiton Euroopan mestaruuskilpailut, me tarvitsemme 2 kenttää. Harju täyttää nuo edellytykset noin pääosin tuohon kisaan, mutta me tarvitaan Vaajakoski kuntoon. Tätä kilpailua ei voi järjestää Äänekoskella, Jämsänkoskella tai Keuruulla, vaan se pitää järjestää Jyväskylässä. Ja tämä on välttämätön tuota kisaa ajatellen. Kisa, joka olemme käytännössä saaneet tänne Jyväskylään, mutta sen lopullinen toteutus on pitkälti kiinni siitä, miten nämä olosuhteet Jyväskylässä kehittyy. Lähestymme tämän puheenvuoron loppua. Nyt katsaus vielä siitä, missä olemme menossa JK-kasvustrategiassa. Mehän laadittiin tuossa tämän vuosikymmenen alkuvuosina tämmöinen kasvustrategia. Jäsenmäärä kasvaa, urheilijamäärä kasvaa, talous kasvaa ja niin edelleen. Jos tehdään lyhyt yhteenveto siitä, missä ollaan tällä hetkellä menossa, niin meidän jäsenmäärä näyttäisi tällä hetkellä vakioituneen noin 1800. Taisi tarkka luku olla 1700 eri saattanut viime tilikaudella. Mutta semmoista valtavan suurta kasvuakaan siinä ei ole ollut nähtävissä. Meidän urheilullinen menestys on melko lailla vakioitunut. No, talous kasvaa. Jos ollaan vähän sarkastisia, niin alijäämä ainakin kasvaa. Sitten nuo olosuhteiden kehittyminen, niin kuin tuossa äsken totesin, niin lähiaika kertoo, miten ne tulevat kehittymään Jyväskylässä. Se ei ole enää meidän käsissämme. Ja näiden olosuhteiden kehittymisestä on myöskin kiinni sitten se, että minkälaisia yleisurheilun suurtapahtumia tulevina vuosina Jyväskylässä tullaan näkemään. Seuran eduskunta tai kansanedustuslaitos on seuran vuosikokous, ylin päättävä elin. Tämän vuoden vuosikokous on 22. päivä marraskuuta. Toivotan teidät kaikki sinne tervetulleeksi.
kyselemään, keskustelemaan seuran tilanteessa. Siellä tehdään päätökset siitä, minkälaisilla systeemeillä ja minkälaisella taloudella seuraa pyöritetään tulevana vuotena. Ja kaikkien teidän läsnäolo siellä on erittäin tervetullutta. IK on kova ammattilaisporukka. Meillä on toimiston väki, valmentajat, ohjaajat, kovan luokan ammattilaisia, mutta olemme myöskin kombinaatio vapaaehtoistoimintaa, ammattilaistoiminta, vapaaehtoisjoukko. Siitä tämä kokonaisuus koostuu. Ilman tätä vapaaehtoisten laajaa joukkoa toiminta tässä laajuudessaan ei ole ollenkaan mahdollista. Siitä teille kaikille ammattilaisille ja vapaaehtoisille suuret kiitokset. Kunniapuheenjohtaja Meron sanoin kohti parasta kautta 2024. Oikein mukavaa gaalailtaa teille kaikille. Ja kiitos Pasi. Sitten siirrytään seuraavana tämän illan tärkeisiin asioihin eli palkitsemiseen. Ei sillä, että eikö Pasin puhe ollut tärkeä, mutta selvästi siinä eturivissä ainakin nuoremmat gaalalaiset jo tuijotti noita pyttyjä oikein herkeämättä. Melkein puhki meni nuo pytyt tuossa katseesta. Ja aloitetaan palkitsemiset seuraavana vuoden paraurheilijoista. Eli palkintojen jaon tulevat sitten suorittamaan Jarkko Toivola ja Esa Kaihla-Järvi. Ja vuoden 2023 paraurheilija on Petri Tarvainen. Ja näin siirrytään sitten Master-sarjojen palkintoihin, vaikka ei tuosta nuorekkaasta porukasta sitä uskoisi, mitä tuossa kuvissa näkyy. Tässä on muutama eri palkintokategoria ja lähdetään liikkeelle sillä lailla, että ensin Johanna Leivonen tulee tänne jakamaan palkintoja. Ja lähdetään vuoden Master-valmentajasta. Ja vuoden 2023 Masters-valmentaja on Annika Savolainen. 60 sarjan kultaa 300 metrin aidossa. Ja otetaan tässä muutama sana. Kuulin, että siellä Italian kisoissa oli käynyt sillä lailla, että Euroopan mestarin piikkarit olivat kadonneet voitonjuhlissa tai missä lie. Onko Harri piikkarit jo löytynyt? Joo, piikkarit ei löytynyt. Ne on jonkun toisen jalassa. Ehkä ne tekee hyvää työtä siellä. Mä sain vakuutukselta uudet paremmat piikkarit vielä tilalle. Näin, loistavaa. Se on arvokas keräilykappale. Mutta Jusain Boltin piikkarit on joskus katosi ja ne on jollakin vitriinissä ja jollakin on nyt sitten Alatuvan piikkarit myös vitriinissä. Anna vielä aplodit loistavia Master-urheilijoille.
kuten tuosta videosta varmasti jo aavistatte, niin nyt mennään tuosta nuorten sarjojen palkitsemisiin, eli sisulisäikäisen tilastopajakin tuolla on alkanut katsomaan sisullisia urheilijoita, että kuinka valtakunnassa monipuolisesti nuoret urheilijat pisteitä kerää. Ja joka vuosi on jaettu aina pisteitä eniten kerääneille urheilijalle kiertopalkinto. Ja Elmo Lakka sen sitten tulee tänä vuonna antamaan. Ja vuoden 2023 Elmo-kilpailun voittaja on Saimi Muhonen. – 64 pistettä. Ja mikä tässä on huimaa on se, että kun tilastopajaan mennään, katsotaan sieltä monipuolisuuskilpailua, niin Saimi oli koko valtakunnan ykkönen siellä. Siinä tosiaan on siellä hienosti sitten jaetulla kakkossijalla, eli kyllä on kovia urheilijoita tässä nuorten sarjassa. Sitten siirrytään 14-22-vuotiaille. Miehet 22-sarjan vuoden urheilija on Emil Helander. Valmentajana Ari Nurmela. Ja Emil on tuon hopean otti ja Kalevon-kisojen voiton. Ja Emil on valitettavasti nyt estynyt tulemasta tänne ja katsotaan tuossa myöhemmin sitten, jos saadaan vielä Emilin kuulumisia kuulla yhdessä toisessa palkitsemisessa. Ja näin raikuvat aplodit sitten 16-22 palkitsemisesta. Saavutus tai EM-MM olympiakisaedustus ulkoradoilla tai MM-edustus hallissa. Aika kovia pitää olla nuo suoritukset, että tähän urheilijalegendaksi pääsee. Mutta niin vaan on monta nimeä sitten urheilijalegendoja nimetty. Ja lähdetään liikkeelle ja pyydetään tänne lavalle. Viljami Kaasalainen, Annina Kortetmaa, Emil Helander, Sini Lällä, Ilari Manninen, Santeri Kuusiniemi, Aino Pulkkinen ja Venla Pulkkanen. Ja näin siitä lähdetään sitten vuosimallia 2023. Ja sitten lisää seuran legendoja. Valmentajalegendoihin oikeuttaa sen, että JK-urheilijan valmentaminen yleisen sarjan Suomen mestaruuteen sekä arvokisaedustajaksi EM, MM tai olympiatasolla. JK-urheilijan valmentaminen yleisen sarjan ulkoratojen Suomen ennätykseen olympialajeissa tai sitten erikseen nimettävällä on laajaa, tehokasta, pitkäaikaista työskentelyä JK-valmennuksessa eri tasoilla sekä valmennuskoulutuksesta ja osallistumista seuran kasvattina Urheiluliiton, Euroopan yleisurheiluliiton ja maailman yleisurheiluliiton valmennustehtäviin ja asiantuntijatehtäviin. Ja valmentajalegendoita nimetään tässä gaalassa seuraavasti. Otto Kilpi, Ari Nummela, Seppo Haavisto ja Antti Mero Junior. Joukkue. Santeri Kuusiniemi, Elmo Lakka, Tokaala sekä Viljami Kaasalainen. Tämä on kyllä kova suoritus. Joku väärälle, joka voisi sanoakin, että se on hyvin kyllä juostu täältä nelikolta, kun tässä ei ole yhtään ainutta pikajuoksia mukana. 2 aituria ja 2 400 metrin juoksia. Mikä on salaisuus, että te teitte Suomen ennätyksen tällä nelikolla? No, jokaisessa lajissa oikeastaan nopeus ratkaisee kanssa, on se sitten pituushyppy tai mikä tahansa. Niin kuin meilläkin pika-aidoissa, niin kyllä siinä tarvitsee suhteellisen paljon nopeutta kuitenkin. Niin meillä oli hyvä kvartetti tässä näin painaa ja ei tää varmaan tähän kuitenkaan jää toivottavasti. Kyllä, ensi kesänä sitten menee se 40 sekunnin haamuroja rikki ensimmäisellä suomalaisella seurajoukkueella. Aplodit!
Ja otetaanpas muutama sana Venlalta. Eli 178 oli ennätys, kun tähän kauteen lähdettiin, ja nyt se on 188. Miten se on mahdollista? No niin, vähän sitä miettii itsekin, mutta näköjään se on, ja siitä pitää nauttia. Tällaisia vuosia ei kyllä kaikille eikä joka vuosi ihan tule. Uskoisin, että tuossa istuvalla Seppo Haavistolla jo melkein 30 vuotta nostanut suomalaisia korkeushyppäjiä ihan valtakunnan huipulle ja kansainväliselle huipulle. Onko Sepolla minkälainen rooli tässä 10 sentin ennätysparannuksessa? No on kyllä iso rooli, että silloin kun just Jyväskylään tulin, niin aika uusi alku siinä oli kaiken suhteen, ja sellainen just ehkä tärkeimpänä sellainen positiivinen ilmapiiri, mitä Seppo pitää niin kuin reeneissä, ja sellainen rentous, se on kyllä niin kuin ollut tärkeässä roolissa tässä. Kiitoksia. Loistava kesä Venla Pulkkasella, ja toivon mukaan ei noin paljon tarvitse ennätystä parantaa ensi kesään, mutta 5 senttiä lisää, niin sitten on jo aivan huimia tuloksia. Annetaanpas Venla Pulkkaselle tässä aplodit. Tällä kertaa valitettavasti päässyt mukaan, kun mä tulin kipeäksi, mutta toivottavasti siellä on ollut oikein mukava gaalailta. Mä haluan kiittää seuraa palkinnosta ja erityismaininnasta ja toki niistä monista vuosista, mitä ollaan jo tehty hienoa yhteistyötä, ja ei muuta kuin jatketaan tästä entistä kovemmalla sykkeellä eteenpäin. Kiitokset toki myös mun valmentajalle Nummela Arille hienosta valmennuksesta ja yhteistyöstä, ja jatketaan harjoituksia kohti ensi kautta entistä kovempia vauhteja, ja sillain hyvää gaaleilla jatkoa kaikille. Siitä lähdetään matkaan ja tasainen on rintama. Ja niin lähdetään liikkeelle. Kuusiniemi oikein hyvin siihen pientä koulua. Ensimmäinen onnistuu lakalähtö, ei ole hyvä. Hän vedetään lähtee todella hyvin italialainen, joka johtaa tätä. Samoin tulee sieltä Puolan Szymanski. Heikki Salminen suomalaisittain ja Jyväskylän kenttäurheilijoista. Kolmantena ja Salminen 6. maaliin. Ada Koppeli Oltari paikalla ensimmäisellä kierroksella 10 heittäjä. Ennätyksensä on 64-12 ja Oltari ulos häkistä, ja sekin hieno avaus 65-74. Henkilökohtaiset uudet ennätyslukemat, ja tässä vaiheessa finaalissa 4. Ja Nieminen korkeimmassa. 177 ja yli menee hienosti Niemiseltä. Keski-Suomessa Venäjällä varttunut ja Jyväskylän kenttäurheilijata edustava Emil Helander. No tuossa Emil Helanderia heti tuoreeltaan pääsitte onnittelemaan. Kuinka paljon ehditte oman karsinnan aikana seurata tuota miesten vitosta? No kyllä siinä ehti jo, ja koitin tuolta huutaa, ja kuulemma Emil oli kuullut, en tiedä onko totuus se sitten, mutta oli kyllä kiva, että oli suomalaisia samaan aikaan kentällä, niin kiva tunnelma. Sen jälkeen Pantteri kesken Jyväskylän kenttäurheilijoista Niskanen ja Suomi, ja aika lailla väsynyt ja heittäytyvä, kaikkensa antanut Valtteri Keskinen. Suomella kulkee kuitenkin hyvin, Olati johtaa hyvässä asemassa, tulee myös Italia keskeltä. Suomi tällä hetkellä 5. Ukraina kanssa, ja viimeinen vauhti menee hyvin. Suomi on tällä hetkellä 4. juoksussa, ja paikat lomattiin Puola, Italia 3. Suomi 4. Suomi on 4 kertaa 100 metrin miesten loppukilpailussa Espoo Vettävaarassa, ottaa loppukilpailupaikan. Pitkä lista on siinäkin kultaa, hopeaa ja bronssia. Ja annetaanpa aikuisten alkokisaurheilijoille aplodit. Ja Anniina Kortetmaa, valmentaja Petteri Jouston ja Teemu Leppänen. Myös valmentaja Jouston Leppämäki. Vuoden 2023 urheilija on
Suomen ennätysmies pika-aituri Elmo Lakka. Ja vuoden huippuvalmentaja Elmon valmentaja Otto Kim. Pyydän molempia tänne lavaan. Huippua tavoitteille nuorille urheilijoille, että miten he ovat sitten samassa asemassa hakemassa JK:n vuoden urheilijatitteli? No kyllä mä korostaisin sitä, että uskaltakaa unelmoida, en minäkään tässä seisoisi ja olisi välttämättä Brykkärenartsin aikoja silloin muutama vuosi takaperin rikkonut, jos en mä olisi uskaltanut jossain kohtaa unelmoida siitä ja nähnyt itteni niin kuin siinä tilanteessa etukäteen. Ja päivä kerrallaan tehnyt sitä pyyteetöntä työtä, että ei pysty oikomaan huippu-urheilussa missään nimessä, että pitää joka päivä pystyä olemaan pikkasen parempi versio itsestä ja tosiaan uskokaa itteenne ja omaa matkan. Loistavia neuvoja. Annetaanpa aplodit tässä vaiheessa. Ja mennään sitten huippuvalmentajan. Näinkö, sieltä hieman enempi ääntä tuli. Ja sitten vielä yksi semmonen valokuva, oikein kunnon tuuletukset siellä lavalla. Laitetaan siellä pyttyä näkyviin ja kättä ylös ja iloissa ilme. JK Gaala 2024 ohi. En tiedä mitä tykkäsitte videosta, tuli aika paljon kuvattua tätä virallista osuutta tuossa. Ja teen tästä videon taas sitten kotia pääsen. Pitemmittä puheitta, niin mutta illan jatkot, morjesta.